Morjens. Mä ajattelin tehdä tämmösen nopean videon tästä Stat-merkkisestä 7 tonnin puristusvoimalla olevasta klapikoneesta, kun tästä ei ollut mitään videoita netissä. Ja se vähän harmitti itseä, kun mietin, että kannattaako tää ostaa. Ja tän sitten ostin ja tää olikin nyt ihan hyvässä tarjouksessa verkkokauppa.comissa. Tätä on 250 €. Toki siihen sitten tulee 90 postikulut päälle, kun ei tätä saa myymälöistä. Mutta tämmönen nyt sitten tuli ja sitten mä tuossa yksi päivä kaatosateessa kasasin tän turvakehikon tähän. Siitä nyt voi olla kaikki montaa mieltä, että haluaako sellaisen siihen vai ei, mutta tietysti pakkohan tän nyt näin ainakin teoriassa itse on suositella. Sitten tämähän on niinku teoriassa ainakin hyvin lähelle sama kone kuin K-kaupassa myytävä FXA 7 tonni Vekotin. Ja jotain eroa siinä oli ainakin paperissa, että tää on 2300 wattia, kun se K-kaupan on 2200 wattia ja tää painaa melkein 90 kiloa, kun se FXA oli merkitty johonkin vajaaseen 70 kiloa. Mutta anyway, niin esimerkiksi tämmönen 4 osaan pilkkova lisäosa, joka menee siihen FXAhan, niin menee sitten myöskin tähän vekottimeen ihan suorilta. Se on jälleen sitten eri asia, että tekeekö tuolla mitään. En ole itse kerännyt vielä kauheasti kokeilemaan muuta kuin pari puuta ja sen jälkeen otin sen pois, että ei välttis. Sitten oikeastaan ei tässä oikein sen kummempaa itse käytössä ole muuta kuin täällä kaiken paskan alla. On hirveän pimeätä, mutta tossa on tommonen ilmausruuvi, mikä tarvii aina muistaa pyöritellä auki ennen kuin tällä aloittaa touhuaan tai täällä aukeaa koko masina. Sillain oli jo jollain käynyt tuo verkkokauppa.comin kommenteista lukien. Ja muutenhan tää on sitten semmonen, että tää on niin kuin aina hiljainen, että tää ei käy koko aikaa. Vaan täällä alhaalla on tää tämmönen mötikkä, mistä pitää painaa. Niin siitä se sitten lähtee pyörii se moottori ja tässä on sitten 2 vauhtia, tai nopea ja sitten hidas. Että sen mitä huomasin, niin tällä nopealla nyt, toi on yllättävän nopea toi mäntä. Ja hitaalla sitten se on taas tosi hidas. Että jos on isompia puita, niin tuolla nopealla on aika kiva vierittää toi mäntä siihen lähelle ja sitten vetää pohjaan asti, että tulee toi täys 7000 kiloa sitä puristusvoimaa siihen, niin menee sitten kepukat mukavasti risaksi. No tässä nyt on niinku tämän verta tässä nyt tehnyt yhtäkkiä. Ja aika kivasti kyllä tuntuu menevä. Ainoa mikä tässä nyt tietenkin on, niin tää on tämmöistä saakelin kyykistelyä, kun tässä ei ole mitään tellinkiä. Sitten tuo moottorikin on tuo jotenkin niin alhaalla. No nyt siellä on tuo jatkoroikkakin. Mutta ehkä tästä nyt jotain näkee. Noin alhaalla. Että jos tää niinku meinaa ihan oikeasti tällainen kyykistellen tehdä tällä hommia, niin mua vähän arvelluttaa, kun toi moottori ottaa maahan kiinni, niin itse laitan tuon se 2/4 pätkät tonne alle, että se nyt olisi ainakin se moottori ilmassa. Se nyt ei tietysti työskentelyasentoa juurikaan paranna. Mutta joo, tosiaan yllättävän nopea vekotin tuolla liikkuu toi mäntä tuolla jänisasennolla. Itsellä oli semmonen vanha, tai oikeastaan vanhemmilla semmonen pikahalkomakone, johon se siinä tietysti nopeampi, mutta tässä ei ole sitä
sitä mikä siinä on, siinä Timcon pikahalkomakoneessa, eli siinä kun vetää tuota kahvaa, niin se lyö aina aika ikävästi käsillä, että siinä kun tekee päivähalkoja sillä, niin sitten illalla kyllä tärrää käsi kuin Parkinsonin tautia kärsivällä. Mutta tässä ei tule minkäänlaista tärinää niin kuin mihinkään kehon osaan. Ellei nyt sitten muuten tosi paljon tykkää tämmöisestä touhusta, niin se voi tietysti aiheuttaa jotain. Mutta joo, ehkä mä koitan pysäyttää tämän videon ja näyttää vähän mitenkä nopsaa toi nyt menee. Tehdään nyt vaikka toi nyt tosta on jo kerran halkastu, mutta ehkä tota voimaa nyt ei sillä. Tässä on nyt aika isoja pökäleitä jo mennytkin. Että varmaan aika lailla lähentelee tota maksimia, mikä on 52 senttiä ja 32 senttiä halkasia. Niin semmosia tässä nyt on tullut tehtyä ja ihan hyvin on mennyt, niin näytetään nyt tosta mitenkä toi imasee ton kertaalleen halkastun pöllin läpi. Mutta sitä ennen mä otan ton 4 osaa rikkovan pois. Joo. Tää olikin aika Amerikan temppu saada tää kännykkä pysyy jotenkin ilman mitään telineitä, että pystyy kuvaamaan ja touhuaan samaan aikaan, kun tarvii tällainen alaviistoon kuvata. Äsken se tipahti, niin katsotaan onnistuisiko nyt. Joo, tosiaan. Mä näytän nyt äkkiä mitenkä tää pelaa, niinku, mitä eroa näillä vauhdeilla on. Eli tuolla nopealla jänismoodilla ja sitten tuolla hitaalla, niin täällä on tosiaan tää nappula, mistä täytyy painaa, että se moottori pyörii, ja täällä on tää kahva sitten, mitä ei näy, niin sitä painamalla se sitten liikkuu tää mäntä. Ja 2 kättä niin koko ajan sitten joutuu olemaan pois pelistä. Tietysti ihan hyvä, ettei sitten mene sorkkiin tonne. Mutta eka nyt tästä tyhjä laukaus testataan ja näytetään. Semmonen. Tosiaan siinä varmaan joku 10 senttiä jää sitten ton kiilan ja männän väliin. Jos lyödään toi nyt tohon, niin mä näytän mitä mä tarkoitan sillä, että toi nopea on ihan jees siihen, että saatan männän tohon ja sitten loppuvoima käyttöön. Niin. Noin. Mä en jaksa tätä tonne loppuun asti vetää, kun se menee aikaa niin saakelisti. Näin tää käy aika haipakkaa, kun unohtaa ton, että tekis tonne perään. Ei tossa niinku mun mielestä ole mitään järkeä tonne laukoa tätä väntää joka kerta tänne ihan loppuun asti, että tällainen tää käy paljon näppäillä. Yes, mutta näinhän sitä alkoja tähän, niin mä en tiedä kiinnostaako ketään nyt katsella edempää, jos näitä tässä tekee, mutta voisin tätä kuvata vaikka koko päivä. Mutta tällainen tää nyt menee tosiaan. Ja tämmönen pikkuukko kun mä oon, niin ei tää nyt niin paha tää työskentely on tässä maatenoa, kun tuossa takana on maassa nämä pöllit, mitä nyt meikäläinen tekee, niin ne saa siitä näppärästi. Mutta jos isompi on, niin kyllä tässä varmaan ja on taipumuksia selkävaivoihin, niin kyllä jonkinlainen tellinkin varmaan kannattaa rakentaa. Mutta ihan jees laite, 250 €, niin kyllä mun mielestä ihan hinnan sisällä on, että ei ole kyllä paha hinta. Kyllä tällä nyt ainakin mukavammin tulee, kun kirveellä paiskoo tommosen 10 kuutio. Kiitos.